onnittelut loistavasta opiskelijapaikkavalinnasta. Mä oon Tino Hakanen ja toimin Enklaavin puheenjohtajana. Enklaavi on kauppatieteilijöiden opiskelija-ainejärjestö, joka ajaa teidän etuja ja pitää teidän hyvinvoinnista huolta. On mahtavaa toimia ympäristössä, jossa on Suomen tyytyväisimmät opiskelijat. Enklaavilaiset ja kauppatieteilijät tunnistaa näistä neonkeltaisista haalareista, joita tuutte varmasti näkemään paljon kuuttiviikoilla. Moi ja lämpimästi tervetuloa Lappeenrantaan. Mun nimi on Juho Kareen ja toimin Enklaavin hallituksessa Fuksia liikuntavastaavana. Mua tuuttekin näkemään kuuttiviikoilla sekä kaikilla muilla tapahtumissa ympäri vuoden ja onkin varmaan meidän hallituksessa se ensimmäinen henkilö, kenet te tuutte törmäämään. Me yhdessä tuutoreiden kanssa pidetään huoli siitä, että sun opiskelu lähtee hyvin käyntiin ja että sä tunnet itsesi osaksi tätä meidän hienoa opiskelijayhteisöä. Ja sitten jos alkaa opiskelu puuduttaa, niin voi tulla kiltikselle vaikka juomaan kahvit. Mennään kattoo! Elikkä me ollaan Aino ja Emma, tämän vuoden juhlavastaavat. Me järjestetään Enklaavin vuosijuhlat ja myös teillä kuuteilla on mahdollisuus päästä vähän vilkaisemaan, että millaista se vuosijuhlameininki on vujuapureina. Ja vuosijuhlien lisäksi meillä on vastuulla tää kiltis. Eli tänne voi tulla ihan hengaa kavereitten kanssa ja juomaan tosiaan vähän kahvia tai muuta. Ja lisäksi me vastataan teekkariyhteistyöstä ja sen tiimoilta me järkätään muutama saunis, niin kannattaa tulla tsekkaa sinnekin meininkiin. Moi! Minä olen Hanna ja minä olen meidän projektivastaava. Ja minä vastaan siitä, että esimerkiksi just sulle riittää monipuolista ja mielenkiintoista tekemistä täällä Skinnarillassa. Ekana tämä näkyy sulle varmaan kuuttiviikoilla ja toivonkin, että lähdet rohkeasti mukaan kaikkiin erilaisiin tapahtumiin, mitä me järkätään. Moikka kuutit! Mä oon Sakari, Enklaavin yrityssuhde vastaava. Mun kautta saatte kattavasti tietoa meidän jäseneduista ja ehkä näkyvimpänä osana mun duunia saatte nämä haalarit, mitkä me yhdessä yrityssuhdejaoston kanssa teille hankitaan syksyn aikana. Nähdään kuuttiviikoilla. Moikka munkin puolesta, mä oon Heidi, Enklaavin viestintävastaava. Mä pidän huolta, että somesta löytyy kaikki tarvittava tieto. Tekin voitte esimerkiksi käydä seuraamassa Enklaavia Instagramissa ja sieltä te löydätte kaikki tapahtumat ja muun ajankohtaisen informaation. Enklaavi on vahvasti läsnä jokaisen kauppatieteilijän arjessa. Me pidetään 11-henkisen hallituksen voimin huolta siitä, että teillä on opiskelun vastapainoksi myös monimuotoista toimintaa. Ja hei, hallituksen tunnistaa näistä tummansinisistä paidoista. Me odotetaan teitä innolla, nähdään syksyllä. Oi Enklaavi!